No niin, terve, tässä taas Kompassi. Ja tänään tehdään Hearthstonea. Mä ajattelin kysyä, että haluaisitteko tehdä tästä sarjan. Tekisinkö minä tästä sarjan. Sitten mä teen kohta toisen videon varmaan uploadaa samana päivänä. Että mä kysyn, haluatteko te Order and Chaos Onlineista myös videoita. Kummatkin on erilaisia peliä. Hearthstone on aika kuuluisa, Order and Chaos Online. No ei hirveän iso puhelinpeli, vaan ja tietokoneellekin ehkä, en ole varma. Ja Crashia mä tuun kyllä pelaamaan, siitä ei tarvitse kysyä. Facecamin mä ajattelin ottaa 10 tilaajaspessuna. Ja niin, edespäin. Nyt siis ajattelin, että mennään suoraan heti multiin. Mä oon aloittanut tän vasta ihan tänään. Joten mä en oo hirveän hyvä, mut mennään vaan suoraan. Ja pari päkkiä voitais säästää jokaisesta matsista. Ai niin, muutis saa päkkejä. Myös toisissaan, mut mennään tällä. Katsotaan löytyisikö vastustajaa hirveän nopeasti. Nyt se alkaa löytyä, kun alkaa bugia. Lällä. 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 Siri. Et sä nyt voi alkaa bugia. Et voi just nyt alkaa bugia. Sä et nyt ala bugia. Sä sit aloit bugia. Ei. Resun. No niin, vihdoin. Mage. Niin kohdammat tästä tulee. Tää on jotenkin tyymältä. Keina, tersus, Keina. Yes. Saat itse coin vielä tosta. Mitähän raivaa? Se ei. Okei, se ei saa mitään hyvää korttia. Ei pistää vaikka tuolla alas. Juusuri toi äsken ääni. Mun tästä kistuva puristi sitä, ettei yksi ääni kuulu. Ai niin, pitäis puhua näin tuolla. Joo, mä oon vielä aika huono tässä, että mä ei oo ihme, jos mä häviin jokaisen. Mut siis tän jälkeen mä alan kyllä ehkä vielä pari näitä sooloa, koska mä en jaksa ottaisko se bugi, mutta se kun tuli. Joo, siis mä ajattelin tehdä tästä ehkä jonkun parin minuutin, että mä hyökkään tän ja sitten vielä 2 kertaa parissa 2 sooloa. Joo, siis niin. Eli tää varmaan aika lyhyt video. 10 minuutista tulee. Ja sanokaa, tykkäättekö te tästä, että tahotteko te lisää tätä. Jos ette taho, niin te ette taho. Elikkä, lol. Siis teidän päätös, mä en hirveästi niinku oo pakollinen mitään. Uusi taktiikka. Meillä on tuona. Meillä on 5. Mä käyn täällä.
niin usein mä entä tuo. Kaksi korttia. Miten vähän kortteja se sai? Eikö se oikeesti enää tuu myös? Okei. Tää on mulle hyvä juttu. Mä käytän nyt tekoin. Mitäs tää tuonne ja tuonne. Noin. Okei, mä veikkaan kyllä, että tää voitto. Noniin. Todella. Mikäs siinä nyt? Et sä nyt vois sanoa täällä alas. Ei saa kyllä näistä. Henkeli. Onks tää loginen paljon? Mitä tapahtuu? Johtaako se oikeesti tuot lammassa? Seriously? Kättä sit. Mhm. Siinä. Juu. Tää on aika haastava peli. Saakeli toi kätti myös polymorfin. Ja toi toinen kortti on yhtä hyvä kuin mun tämä kortti. Ebin. Miksi se muu voi olla tehdä? Ei oo paha päivä. Toi. Ai niin mä olin voinut käyttää fireballia. Olinpa mä tyhmä. Okei, ehkä mä teen tän, mut jos te sanotte, että te haluatte lisää, niin mä teen varmaan uudenkin videota. Tää näyttää olevan aika pitkä matsi. Voi hynny. Vai hynny. Tämä. Tämä. Tämä vielä. Täällä tähän. Mä kortteja kahden kyllä. Onpaa yksi kortti tuollekin. Ei sitä joku fireballi. Eikä se tuo tota. Se on 5 ellu, mut se ei käytä mitään. Ei saa. Ride leader. Yes, tää kävi niin se. Toi. Tää näyttää kyllä olevan joku varma voitto kyllä, mutta siis. Tää
kyllä tulee aika pitkäksi matsiksi, tän kestää kohta nyt jakson. Wolf Rider. Toinen Wolf Rider ei ole kyllä nyt kiva. Pois päältä, niin mä jatkan vasta mihin tää nyt jäi. Mä en edes huomannut. Tai tavallaan huomasin, tavallaan en. Siis niin. Jatkan tätä tästä mihin tää jäikin. On huono juttu, kun mulle kortteja. Ei oo kiva yhtään. Sille tauntteja. On ainut hyvä ase sille tauntteja. Tai huono ase on, mulla ei mitään tehdä mitään hyödyllistä.